34A. Hyvää huomenta. Ollaan päästy ylös punkista ja menossa just aamiaiselle tässä näin. Ja Aurinkopaista. kyllä, ei ole kelis valittamista. Nyt olisi niinku ensimmäinen päivä Design Week edessä ja ihan hirveän moni paikkahan ei ole auki tänään. Että voi olla, että tänään vielä vähän fiilistellään ympäristöä ja näin. Me ollaan tässä niinku Navigli-huudeilla ja katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan, mutta teka kahviin naamariin. Kaikki pitää kuvaa, se on pakko. Vituttaaks tää sua, niinku kaikki pitää kuvaa? Ei missään. En mä halua syödä leipää tällä. Joo. Pitäisköhän meidänkin on niin laittaa noin meidän numerot sinne? Kyllä se on hyvä, että siellä on vaan Paulin numero. Joo. Meidän asiakaspalvelija. Moi. Oliks 401? 595 ja 593. Ei oo meidän tietysti. Joo, ei siinä kauaa mennyt, niin Tää paikalla ollaan. pojat löys perille. Joo. Ei siinä kauaa mennä. Kahvit vedetty naamariin ja shoppailut jatkuu, eli käydään tuossa seuraavaksi yhdessä jossain ihan random mestas, mut sitten sen jälkeen vähän tommosessa siistimmässä Archive Design kaupassa. Sieltä sitten ehkä vähän kuvataan jotain, jos sieltä löytyy jotain mielenkiintoista. Se olisi Arsenalin coachaus tuossa 15.00. Niin. Supreme takas 2026. Paulille siitä vähän uutta matkalaukkua. Okei. Joo, Elevated Archives oli aika siisti meistä, paljon siistiä tavaraa, mutta ei tähän meidän konkurssiin kyllä mitään ostamista, että jatketaan etsintöjä. Joo, nyt näyttää siltä, että vanhat vaatemiehet avaa lompakon ihan just. Se on meno. No, lähettiinkö tyhjin käsi? Ei me kyllä lähdetty nyt. Kävi vähän huonosti. Mamma siellä vielä. Pauli kyllä veti hyvä. Mä oon tyhjikäs. Joo, Kahvit paidaan. siellä se menee. Mamma otti takin. Siinä on yksi tapa saada Rollsi firman kuluihin. And don't forget to check our lovely website, guys. Number one, Parola d'Italiano. Questi ragazzi sono venuti qua, is very good in Italia. Vino interior, by Finlandia. Siellä tehdään pakettia. Tilausta menossa. Meidän aktiivinen harkkari on ollut siellä töissä, niin sieltä lähtee vähän Puolaan remmin ojatuoliin. Noniin. Ja Paulikin näyttää olevan töissä. Täällä painetaan hommia. Joo. Joo, siinä oli tosiaan paikallinen valaisin diileri täältä Navigli-alueelta. Aika paljon siistejä valaisimia ja kaikki orkkiksi vielä, niin
ihan mielenkiintoista tavaraa. Joo, toi asiakas lähti käymään tossa takana, mutta saatiin toi paikallinen Via Dolorosa selätettyä ja nyt tullaan tänne ekaan mestaan. Täältä löytyy heti lempparit. Tässä on sitä niin sanottua italialaista nahkaa. On hyvä. On aika rasvattu. Hyvä hylly. Oh. Hyvin bendaa. Tommonen terapeutti Villelle. Kyllä alkaa asiakasta tulemaan. Tapsa päässyt listoille. Nyt jotain niinku lounge. No worries. Mites toi BB Italia uusi mallista? Mä oon vähän pettynyt. Miss niitä muhkeita muotoja? Joo. Ei ollut kyllä tota muhkeita muotoja ja ei ollut oikein mitään muutakaan, mutta se on välillä semmoista. Tästä voi olla monta eri mieltä, mutta Tää on kyllä ihan hyvä leikää. joo. Ei mitään valittamista. Tässä on semmonen tuoli, että jos on niinku 5 tonnia biisiä laittaa ruokapöytään, niin kyllä se toi on. Se on parempi pehmustettu kuin yksi meidän alkan. Et ne on parantanut sen. On kyllä paha kanna. Tässä on kiva. Ja kahvihan täällä ei koskaan petä. Siellä on Pauli faija tuolla ja Pauli samasta puusta veistetty. Täällä ollaan katsomassa nyt tällaisia Kotilaisen Antin tuoleja. Jep. Näissä on ihan hauska rakenne. Selkänoja antaa tolleen periksi ja sit niissä on noin vaihettavat istuinosat. Jees. Siinä ois sit. Joo, pojat kävi vähän pomppimassa noissa tuoleissa. Ne oli siis orkkikset, protot, se olisi voinut olla kallis reissu. Onks hyvä, Pauli? Oma hima. Joo, noin. Just on tyyppisiä, joo. Siis ihan hienot noi laitteet kyllä silleen.
Pojat nauttii. Joo. Venkka ottaa kyllä easy. Parin tunnin jälkeen. Vintteri auki tällä hetkellä. Joo, nyt on messuilta tultu tänne itse pääpaikoille. Jalat on aika puhki, mutta nyt jatketaan sitten itse asiassa tonne noin. Ja mitä messuihin nyt tulee, niin olihan siisti se collection-osio, mikä oli niinku uusi tuttavuus tuolla messuilla muutenkin, että oli tollasia niinku vanhoja klassikoita tuotu ja näin, mut muuten aika silleen puuduttavaa tavaraa, että vähän samaa löytyy joka suunnasta ja näin, mutta joo. Ihan makee torni ja himmeet jonot. Ei mitään, tosta oli äsken paikallinen opastaja kertoo, että hissi ei toimi. Montas kerrosta oli? No siis 16 tollaista rehtiä kerrosta, mutta ei se mitään, sit kävellään. Olis muutaman euron. Sulla on varmaan tuotteelle hinta. Ja se on sillä joku 40 tonnin sohva. Joo. Joo, pieni välihömpsy ja tuossa on ensiapukin tarvittaessa, jos tilanne koituu oikein pahaksi. Kyllä se Fiatti tuli sieltä. Cheers. Cheers, mate. Ei tää kyllä parasta oo täällä päin. Hyi saatana. Hyvää huomenta, se on 3. päivä Milanon Design Weekia ja eilen tosiaan oltiin vähän Arperi juhlissa ja sit käytiin illallistamassa Pauli Faija ja hänen kavereidensa kanssa, jotka on myös täällä pyörimässä. Ja tänään olisi tarkoitus mennä käymään vähän tuolla Brera-alueella katsomassa noita showroomeja ja installaatioita ja käydä vähän tutkimassa millainen meininki siellä on. Tuliainen. Den kan vi ha om og vi gjerne ikke ta en kaffe. And how about this one? This seater is like 300. 2,300. Yeah. Preparation, yes. And the day after I leave,
Fashion icon. On hyvä. On hyvä vai? Jees. Ei oikeesti maista tätä. Hyi vittu. Mikäs sulla? Tää maistuu joltain salsalta. Tomaattimehu. Hyi vittu. Ui. Tää on tämmönen Bloody Mary. Joo. Find this amazing installation, which is made with 11,000 of bottles recycled from our road to Joo, käytiin just tuolla Aesopin tapahtumassa ja jonohan siellä oli siis semmonen, että varmaan joku niinku 4 tunnin jono. Ihan siis hieno installaatio, ei sen puoleen, mutta mut on tosi pitkät jonot näissä joissain paikoissa. Bye, thank you. Ei mitään, moro Eisa. Ja joku taas siirtänyt mun autoon. Siinä olisi toi uusi Togo, en tiedä mitä siinä on mietitty. Tää on vähän semmonen niinku lopputulos, kun joka vuosi pitää tuoda jotain, niin... Niin. Tuskin tulee olemaan mikään ihan valtava myyntimenestys. Niin mitäs tää oli? 45 tonnia. Ja Joo. Ja sit toi oli 35. Et se on paljon halvempi. Joo. Joo. Ja taas mennään. Tänään ollaan täällä aamiaisella Panino Justo ja tänään käydään Milanon Triennales. Sieltä haetaan sit vähän kontenttia pihalle ja siitä olisi tarkoituksen käydä siellä. Mikäs se nyt oli? Joku villa, mikä on Villa Pestarini, mikä on ekaa kertaa auki. Nyt aamiaista nassuu vähän all day breakfastiin ja siitä lähdetään sitten liikenteeseen. Keli on hyvä, täällä on niinku lämmin meininki, ei muuta. Nyt aletaan tulee tänne niinku meidän sektorille pikkuhiljaa. Täällä näkyy vaikea mitä.
laittoi, että meneekö Bemari X3. Ai meneekö? Karusellipuoli. Okei. Helposti. Teräsversio. Se on vielä liikkuva. Moro moro. Cici Lisko. No niin, Milanon Triennale on nyt taputeltu ja nähty. Ihan hienoja näyttelyitä. Toi Ihmistalo-näyttely oli aika magee ja sit muutenkin siellä on ihan siistiä kamaa. Mitäs oli lemppareita? No varmaan ne lamamat statue. Niin, Joo. ne patsaat, ne oli kyllä tosi näyttävät ja hauskat. Joo, Ja sisältä varmaan sit se soitin, se levysoitin oli aika makea. se on ihan. Niin, totta. Jep. Niin, Se taisi olla vielä joku orkkispiisi. juu. Ei mitään, mennään seuraavaksi semmoseen hitohyvään paikalliseen raflaan. Kuulemma on niinku silleen yksi ihan näitä top Italia-mestoja, niin Joo, ollaan tästä tilaus tekemässä ravintolassa justiinsa. tehdään pikku legit checkiä tässä nyt sitten. On kyllä vähän pahan näköitä. Joo, ei. Nyt taidetaan vetää kyllä höpöttimästä. Ciao. Pikatörkyinen. Wasabikin on tämmöses. Joo, tuo käsirasva. Oho. Saatiin yleisöä tähän näin. Books divided by brands. In the corner are more catalogs, roughly by alphabetical order of brand, so in the two wooden bookcases. Yeah, because if you only offer like a membership that's like a ongoing thing, you know, it's. Täällä tehdään vähän tilaa, että päästään vähän pyöräilemään eteenpäin. Meni vähän shoppailu tyhmäksi täällä. Joo. Sä et koskenut ollenkaan Bresolaa. Täällä on kinkkinen tilanne. Ja ympyrä sulkeutuu. Viimeinen päivä Milanossa. Ei asiakaspalvelija. Vedetään täällä henkakaan vaan croissanttia ja Joo. nautitaan kahvista. Pojat latautuu ennen lentoa vähän. Vaikka 3 tuntia tuloa. Joo. Ei mitään, se oli siinä. Matka kohti designin
luvattua maata, eli Helsinkiin tai Suomeen. Joo. Ei mitään. Siinä oli Pino Design Week. Vähän rantasateella. Kiitos.